No niin, elikkä mä oon Perttu ja mä oon nyt opiskelen toista vuotta kaivospuolta. Ja niin, no, minua kiehtoo tässä alassa se, että mä kuulin minun isältä tästä alasta ja senkin isä on ollut täällä töissä, niin mä oon periaatteessa nyt niinku kolmannelle polvelle kaivosmies. Ja sitten no, isän kautta justiinsa kiinnostuin tästä alasta ja se on käyttänyt mua nyt tuolla Kemiin kaivoksella ja pienestä asti on ollut kiinnostunut tästä. No tämä antaa kaivosalan peruskoulutus, niin se antaa tavallaan kiviaineteollisuuteen ja tämähän on niinku semmoista poikkitieteellinen tekniikan ala, eli kaikkeen niinku voisi sanoa, että prosessiteollisuuteen ja kaivosalalle. Ja kaivosalahan on sillä lailla semmoinen, voisi sanoa, että sehän koostuu monesta eri tekijästä, että ne voi olla työtehtävät hyvinkin erilaisia, että voi olla kaivinkoneen kuljettajasta, dumpperin ajoon, pitkäreikäporraukseen, maanalaisessa kaivoksessa erilaisia töitä. Ja sitten on myös niinku rikastamoon, eli mehän tehdään paljon tämmöistä niinku kivien rikastusta. No mä suosittelen tätä alla just semmoisille, jotka on kiinnostunut koneiden laittamisesta ja no tietenkin kaivoshommista ja sitten semmoisille ei niin heikkohermoisille kuin kuitenkin maalla ollaan. Että pitää kuitenkin kantti kestää sitä, koska nyt mitä mä oon siellä käynyt, niin kyllä sinä vähän menee korvat lukkoon, kun sinne menee maalle. Ja on tietenkin aika paljon pimeämpää ja ilma voi olla vähän kosteampaa.